Minkä sä aiheen tuomaristoon keksit? Nextinä vuorossa meillä on Kosola Kellokoskelta. Tää vittu räntö! Käsi ylös, jep. Hyvää iltaa nosturi, nyt on lavalla, Kosola lavalla, kun kotona omistamaan nosturi kokonaan. Mieti milloin kun tänne nyt keskisit hyvä spotti, rakas tanssi yleensä, kädet kattoo kohti. Vittu mitä täällä jengi touhuu, pitäkää ääntää tullut katto tänne mitään vittu mykkäkouluun. Mä tuun katto kun mun vetata fila hyvä hoppi, tuli tänne kello koska tipputta kuuminta hotti. Okei, smoothie ja sulava vittu, mikä on niin kuuma, saa mikrofoni mun käteen sulamaan. Tämä haukka pito tähän pysy mukava, ruppet länkytään ja sitten enää niin mukava. Okei, ääntä ketkä must pitää, kuka pidä ääntä, koska kuka ei tiedä must mitään. Eli ei siis paineta, antakaa mulle minkin käteen, niin mä teen sit suomi hoppis taidetta. Yeah, siinä oli ensimmäinen kierros, toinen kierros tuomaristo aiheesta. Graffiti. Graffiti. Jengi luulee, että mä en peita, jengi luulee mua tyhmäks. Vittu mun pää huudee, mulle ei oo vittu yhtä seinä tyhjänä. Oikeesti ihan sama mitä mä muut peitaa, koska vittu mä ihan vitusti peitaan. Vittu vedetään takein, vedetään kaiken näköisin settei ihan sama. Mut ei taju sit hän vettä, kun rittu siitä pustataan. Ei oikein ihan sama, mut annetaan aiheeks graffiti, niin vittu hima siitä paljon rustataan. Jäädä kitsiin paljon, saadaan vittu sakkoi. Ihan sama koska mä pointtaa, koska mun on pakko. Oikeesti, se on mulle elämäntapa, koska vittu se on se mitä mä jätän. Mut sitä mä rakastan, se on mitä meitsi fiilaa. Koska vittu kun mun on tussi, mä voin hengä sen kanssa koko illa. Oikeesti mitä te luulette, mä oon vittu asetti Kosola Kelliksät, musta vielä kuulette. Mä oon ehkä jo nypi täällä, mut silti graffiteiden kanssa vittu mä oon joka illan. Vittu niitä peitin katsilla ei oo sama. Koska metsi nyt on liian vitun paskas jamas. Vittu mä oon niin käännis tiputtamaan. Vittu ostan kuubeist. Vittu mä tulin tänne tiputtaja battleen. Vittu nuubeist. Kiitoksia.